tytyslanka menee sillä lailla, että tämmönen talo. Ja tää ei lähde. Miksi mä saan kuulenkaan kuvata? Tää lähtikin helposti. Sais jonkun kuvata isä. Ui! Kato! Etana. Mikä se on? Kukka? Mitä minä en tiedä. Se on sun kaulasuoni. Mitä? Tää valon hetki ja sitten jotenkin sininä taivas tuolla bling. Mutta luulen, tuo siis mulla, joka tuolla kutsuu rukoukseen ja koirat, jotka haukkuvat ja uluvat taustalla. Olemme ihmetelleet tänään, että miksi muslimit eivät pidä koirista, mutta tämä alkaa ei selvitä meille pikkuhiljaa, että jos on aina haukkuu ja ulvoa, kun tulee rukouskutsu, niin ne ovat joko tosi pyhiä eläimiä tai sitten niin kuin silleen Jumalan pilkkaajia. Täällä me siis odotetaan pihassa joka iltaista näytelmää tässä auringonlaskuaikoihin tuolta viidakosta, joka on tuossa takana, niin sieltä tulee valtavasti lepakoita, jotka lentelee tästä ihan matalalla yli auringonlaskuaikaa ja niitä nyt odotetaan. Lepakot! Yhän ne tuli! Shibuya. Mitään kyllä ei pysty erottamaan tästä ulkoa, mutta ja varmaan sormella istuu, jos se on rumitus. On mekin. Ne on kuitenkin aikaisen siinä. Vaatit kokos. Niin. Eli on iso rumitus. Mä oon